neuvoksi on silloin heti aamulla lähtee ainakin koittaa sitä mökkihaukea ihan siinä ensimmäisellä aamun tunneilla, niin sieltä voi jonkun mökkihauen saada sellaisen peruskilosen. Ja se löytyy tosi matalalta sieltä kaislikon sisältä. Matalikosta kaislikon sisältä. Rantahauet viihtyy tuommoisessa 1-3 metrin vedessä. Nehän on sellaisia, ja niitä yleensä jäljitetään niin kuin pusikkauistimilla. No mihin se uistin pitäisi tuolla kaislikossa saada? Ihan tonne syvälle. Onko ne hauet sitten pitkin päivää tuolla aivan rannassa matalassa? On, mutta se pikkukala haajaa niitä, että missä se pikkukala on, niin sinne siirtyy hauki. Mutta rantahauki on saalistaa ihan tuolla niin kuin puskan juuressa. Ihan koko ajan, koko kesän ajan. Uistimen nimi oli? Minouspuun. Okei. Okay. Bluefoxin minouspuun. Siinä on vähän tämmöinen niin ruohikko uistimen. Oh. Eli sen voi heittää tuonne lepikkoon. Ja se ärsyttää sitä kalaa ihan tuolta läheltä rantaa. Mutta tälleen heittelemällä edetään ikään kuin kaislikko. Joo, kaislikosta mennään. Ihan nää kaislikon reunat kaikki läpi. Jos se on jonkun metrietäisyydellä ja se tuon loiskahuksen kuulee, niin se kyllä siitä reagoi. Kyllä. Tää on Suomen eniten myydyin uisti ollut monta vuotta. Tää minouspuuni. Siihen on varmaan hyvä syy. Joku luotto on, koska tää ei varsinaista uittamista tarvitse. Mökkihauki. Niin, onko punnittu jo? Yksi kilo. Tai tämmönen viiltosuojahanska on hyvä. Hauellahan on vahvat noi leuat. No, se on koko lailla siellä vajaa kilo. 1 kilo. 1 kilo.